kulkuset, ne rekehen, ne hiljaa leijailee, ne hiljaa leijailee. Ja puhelinlangat laulaa perjantaina 11. joulukuuta taas perinteisessä yhteislähetyksessä. Langat laulavat sekä Sisuradiossa että Ylen Radio Suomessa. Tule mukaan, laita sähköpostia meille etukäteen ja silloin perjantaina 11. päivä voit kuunnella meitä radiosta Sisuradiosta koko lähetyksen alkaen kello 17, kokonaista 3 tuntia. Voit kuunnella Tukholmassa kanavalta P6, muualla maassa kanavalta P2 ja Norrbottenissa vielä kanavalla P4. Tervetuloa mukaan langoille! Hiljaa leijailee, varpuset ja kulkuset, ne hiljaa leijailee.